No niin, tervetuloa pitkästä aikaa. Joo, nyt niinku näkyy, tiellä ollaan työmaalla ja nyt ei olla Kiuruvajella, niin kuin savottain sanotaan. Tuossa on kyltti. Stay stop. Rajavyöhyke, pääsy ilman lupaa kielletty. Elikkä nyt ollaan ollaan täällä niin sanotusti täällä itärajan pinnassa ja kuvataan täällä portin tällä puolella, ei mennä tuonne toiselle puolen, kun meillä on työmaa tuolla portin tuolla puolen, ja kuten jokainen voi varmaan arvata, että meillä ei ole siellä sillä puolella niin sanotusti tuolla työmaalla, meillä ei ole oikein hirveästi luppaa kuvailla. Elikkä tässä ollaan Kuhmossa, ollaan töissä ja kiljutiini hommia tehdään täällä, että tässä ajattelin tällä viikolla tehdä tuossa vähän toisenlaista pätkää. En nyt tuota työmaata voi oikein kuvailla, mutta nää tuossa pyörähän vaikka joku päivä tuossa Kuhmossa ja sitten tuossa oikeastaan aika mielenkiintoisia paikkoja muutakin tuossa Saunajärvellä meillä on tuossa majapaikka, niin siinä näkyy olevan, että tällä sodan aikaisia muistohommia näkyy siinä esimerkiksi olevan ja näin, niin siitä voi ja tehdään tuossa jonkunmoista läijässä tästä tämän viikon aikana. Jos laite rupesi siinä juiluamaan, minä hurratin sinne aijaan, nähän pajat oli melko semmoista nopeaa palavelua oli siellä. Minä en oikeastaan sitä moottoriakkaan lähtenyt niin vaahattamaan sinne, vaan ne vähän tuntuu, että kun reissuukko on, että saatko sinä sen moottorin vaihdettua, niin minä sanoin, että no, kyllä kai, jos mulla on avaimia on sen verran, niin kyllä kai minä saan, niin tuntuu, että siellä sen verran hallissa on tilaa siinä sen verran, että se kyllä kaveri kyllä vaikka vaihtakin sen, niin minä sanoin, että no, jos se nyt näin menee, niin ei muuta kuin vaihtakaan. No niin kävi, eikä mennyt kyllä kovin kauan, että kyllä oli näppärä oli sormista luotoukkosi. Niin tosiaankin siihen äskeiseen, niin aha, että tulee pollistkin vastaan. Ja kameraa panon vähän alla. Vähän niinku juttu kesken tuossa. Sitä puuatomiehissä hommasta, niin tosiaankin meni sitten porisuttamaan, kun se rupesi sitten sitomaan sitä kuormaansa. Niin. Vaikka mies kahteli, sanoi, että no ei, helekatti, täällähän on niinku... Mitä sinä tähän aikaan aamuyöstä teet täällä korvessa oikein? Keskellä ei mitään. Siinä on Kuhmon saha. Että mitä sinä oikein teet täällä? Mä että no minä olen mehtään menossa kiljutinin hommi. Niin vähän kaveri tuumalli siinä, että kyllä se tämä maa on se pikkuna, että hän on täällä keskellä syvän maata niin korvessa kuin ikkä vaan olla suotta. Ja tänne tulla pölähtää ukkoja, sitikkoja kaikki on tiellä. Että mitenkä tämä tällä lailla oikein. No siinäpä sitä on kuule miettimistä. Oli aika semmonen hupainen yhteensattuma oliko Olikin hämärissä oltiin, niin se vähän aikaa sillä semmonen kahteli, että kyllähän sinut on kyllä nyt on nähnynä jossakin videolla. Mä ajattelin, että kyllä se pitää paikkansa, että mennäpä tänne Akoonkoski. Niin kuin tässä luki. Joo, Akoonkoski. Tässä on tämmönen paikalliset varmaan tiettäkin, että täällä on tämmönen vähän tämmönen niinku
teollisuusalue tässä näkyy olevan. Ympärisen leipomo on siinä ja siellä olisi varmaan, niin tuossahan näkyy olevan ihan puotikin, se olisi ihan myymäläkin olisi ollut tuossa. Sitten Finstadio ja tässä on vaikka minkälaista virma ja heikurra on siinä puuaatto. Tässä mennään Toyotan varaosaliikkeeseen mennään. Varaosa, huolto ja varaosa, niin tässä on samassa IKH varaosaliike tässä samassa. Tämä on tämmönen vähän niinku monitomiliike tässä. Tässä on autoliikettä ja IKH varaosia ja enkä oikein tiedä, että mitäkään kaikkia sitä vielä hyvää lisäksi muutakin saisi vielä tuolta. Kovin on semmoista remisseitä palvelua ja ystävällistä palvelua on, mitä tässä on käynyt pyörähtämässä. Hyvin on palveluhenkistä toimittaa. Tämähän on mikäs? Tämä on tämä firman nimi onka. Mulla oli jossakin oli mulla. Tää on semmonen kuin Nopan Auto Oy. Semmonen on tämä firma tässä. Ja lähden tästäkin hakkeen tuota tavaroiden ja vaatteita ja lähden hurruttelemaan sitten tuossa Kiuruvettä kohten. Tässä tuota niin oikeastaan sillä ihan kuvailen, kun tässä mitä on ottanut minulla silmä, niin tässä on näitä tuota niin talvisodan ja NS näitä Suomen tuota niin tuo itänaapurin kanssa sotia niin tuota niin ollut, niin tässä näkyy olevan tuota niin muistaakseni Saunajärvellä on ollut melko isoja kahakota aikoinaan ja tuossa näkyy olevan tuota niin kylttiäkin tuossa tien varressa, että tuota niin sanottuja muistopaikkoja on. Toki on nyt tähän aikaan vuodesta niin tuota niin lumihange alla, että en lähde rymyämään sinne, että olisi kyllä toki kyllä muuten ollut hirviä mukava käydä. Että ollaan Saunajärvellä ja siinä onkin Saunajärven taistelupaikka ja Niskakosken mylly on siinä kans oli. Tässä näkyykin tota niin vasemmalla kädellä Saunajärvi. Ison näköinen järvi. Siinä on tuommoinen nätti puro tehty tuohon. Pajottu tuonne veenkorkkeven säännöstelyn hommiin. Täällä on tota niin Saunajärven taistelupaikka. Tässä on tuota niin kyltti. Ja siellä näkyy oleva varoitus. Maastossa räjähtämättömiä ammuksia. Siinä näkyy tuossa juoksuhaatoja on tuossa rinteessä. Näkyy tuossa. Ei varmaan kameralle näy, mutta tuohon on näköjään. Näkyy vielä ihan hyvin tuossa hiekkarinteessä. Niin poteerot tuossa. Siinä sitä on aikoinaan melko kovasti otettu yhteen. Että kyllähän siinä on varmaankin tuota niin melko monen immeisen suomalaisen kautta venäläisen taivaalla on loppunut. Ne on semmoisia vähän ikäviä paikkoja tuo, mutta ihan toisaalta niin kuin historian kannalta ne helkatin hyviä, että on säilytetty tuommoisia paikkoja, että osa on kyllä varmaan mielenkiintoinen käydä tuota niin kesäaikaan. Ei ole tullut niin kuin sillä lailla mielenkiintoa, mutta täällä kun täällä kulukkeja ja kiertelee, niin täällä tulee kaikkia tuommoisia juttuja tullut eteen. Tosiaankin, niin tuota niin kamera heiluu, kun on kolonen tämä sivukylän tie. Niin tuota niin
Tää lunta on tiedä, sitä on niinku täällä Kuhmossa, niin jos se nyt ei muuallakin, niin kyllä sitä niinku täällä on, että tuolla työmaallakin, niin mitä nyt on tuossa kahtonut ja mitä ei mittailu itekin ja mitä nyt on tuossa kuullut muilta paikallisilta immeisiltä, niin ne keskivertolumeen syvyys on se 1,20–1,30 metriä täällä päin. Varmaan tuolla niinku rämmäreunalla ollaan oltuna, niin pyöreästi puoli konnen kylkkeen on sitä lunta. Mutta kyllä minussa niinku ainakin ihan niinku riittävästi, mutta kyllähän tämä, niinku tämä alue tietenkin on näitä muutakin tuntuu tässä Kuhmossa niin tuota, olevan niitä lumisimpia alueita tuon itärajan suunta tuossa. Mutta eihän siinä sen kummempaa.